Joo, vettä tuli solokena. Eilen tuli 5 milliä, että se oli ihan semmonen kohtuullinen, mutta nyt sitä tuli kyllä kaatamalla. Varmasti on tynnyrit täys. No en tiedä, onko nämä. No ei ole ihan vielä. Talon vieressä olevat tynnyrit on kyllä täys, mutta onkos paljon sitä sitten tuli tällä kertaa. 10, 11 milliä. Se tuli niin lyhyessä ajassa vaan, että meillä on tuossa lammikossa nyt sorsiakin. Sorsapariskunta on siellä useinkin ollut. Näyttää olevan nytkin tuolla. Toinen uimassa, toinen seisoskelee tuolla. No niin, se lähti. Eikö sitä toista sitten olekaan täällä? Ei näy. Joo, tänään ei olekaan mitään asiaa tänne Bobcatille eikä polttopuuhommiinkaan. Täällä mennä sitten sivikkiä välillä jatkaa, jos sitten jotain saisi aikaiseksi. Nuomikkoa kai voi leikata. Tai kyllä tuolla isommalla pystyy leikkaamaan, mutta ihan turhaa nyt sitten. On nyt sitten mätäntyneet pellit pois. Sitten täytyy ruveta suunnittelemaan tätä taustapeltiä tonne. Ja tuolla on vielä äänieristen matto, se täytyy rapsutella pois. Ja joo, kyllä siinä taas tuli trompetta. Nyt pitäisi olla siis kaikki pehmeä pelti poistettu. Tästä lähtien se on kiva sitten uuden paikalleen laittamista. Mutta joo, on taas yksi ilta. No ei tässä kauhean kauan mennyt, taisi tunti vierähtää. Ehkä tuonne ulos vielä jotakin. Se ei muuta niin, ainakin kattelee.